Tervetuloa herra C. Oikein paljon tervetuloa Jarmo. Missä päin olet viimeksi käynyt matkalla? Karibialla, Dominikaanisessa tasavallassa. Karibialla, Dominikaanisessa tasavallassa. Alku kuulosti hyvältä. Muistatko mitään kohokohtaa matkasta? Tapahtuiko siellä mitään kivaa? Kyllä, siellä oli pari beach volley -turnausta, jossa mä olin voittajana osapuolena. Selvä. Wow. Tervetuloa. Tervetuloa herra C. Juha. Tervetuloa. Mistä päin tulee Juha kilpailemaan? Ilomantsi. Ilomantsissa. Harrastatko mitään urheilua? Penkkiurheilua nimeksi. Urheiluseuranta. Urheilu kuin urheilu. Oikein paljon tervetuloa. Ja meillä on vielä herra A. Tervetuloa. Mistä päin tulee Mika? Kankaanpäästä. Kankaanpäästä. Missä päin? Se on Keski-Suomessa, eikö ole? No, se on tuossa Porin lähettävillä. Ja tänne tullut kilpailemaan tosi mielellä. Totta kai. Selvä. Tervetuloa. Nyt me pikaisesti käydään läpi tässä niin kuin tämä Mika, huomasit Kankaanpää. Joo. Tuolta päin. Mika on semmoinen nimi, jota tuskin löytyy keneltäkään nuorelta mieheltä. Tänä päivänä vähän harvinaisempi nimi. Panit sä ylös tuon Juha. Joo. Mitä sä kiinnitit huomiota, kun kuuntelit herroista? Mitä sulla jäi mieleen tästä Juhasta nyt esimerkiksi? No Juhasta ei sen kummempia, että Jarmosta jäi. Mitä sulla Jarmosta jäi mieleen? No juuri käynyt tällä matkalla Karibialla. Oli joo, kyllä joo. Se on tässä. Joskus aikaisemmin sanonut puoli vuotta sitten, että tuossa Karibiassa on yksi hyvä nimi, kun mäkin menen johonkin matkalle. Oli se mikä paikka maapallolla tahansa, niin tytöt sanoo Karibian. Kari, onko kysymyksiä? On, tulee, nyt lähtee. Siis Mika, Juha, Jarmo, anna mennä. No niin, eli tärkein strateginen mittasi. Hups! Hänhän aloittaa heti alkuun. Nyt me mennään Mika maahan. Se on semmoinen 173. Mistä sä nyt poika puhut? Vaan ylös. Tää oli Mika siis. Joo, se vanha sanoi 173. En mä tiedä, onko sillä niin monta miljoonaa rahaa tai mitä tahansa, mutta se oli A. Mitä sanoi Juha? 172. Ai jaha. Mitä Jarmo? No, se oli tärkein mitta. Joo. Se on varmaan tuommoinen 120. Huomaatko, siis näin ihmiset ajattelee eri lailla. Toiset puhuu senteistä, toiset milleistä. Aivan. Joo, okei. Okay. No niin. Mitä odotat naiselta ja miksi? Hups. Ai sä panet näin kovia heti alkuunsa. Joo. No mitä sanoo Juha? Varmaan huolenpitoa. Täh? Huolenpitoa. Siis mä menen katsomaan tämän vielä. Siis niin kun... Siis nyt kun mä tulin tähän, mä en ole herroja nähnyt aikaisemmin. Tervetuloa J. Karjalainen. Huolenpitoa, niinkö? Joo. Mitä se tarkoittaa? Onko sulla kaikki pyykit pesemättä, kämppä siivoamatta? Joo, ei kerke. Nurmikot, joo, pitäisi saada semmonen mimmi, joka hoitaisi nää kaiken. Nurmikot leikkaamatta. Joo, J. Karjalainen, joo. Mitä sanoo Jarmo, toinen JJ? No, Jarmohan ottaa naisilta aika paljon. Semmoinen hyvä kumppani. Kumppani? Kumppani nimenomaan. Mitä sä vaadit sitä kumppanuudelta? No se varmaan on semmoinen hyvin seksikäs ja siinäpä ne on. Siinä ne tärkeimmät. Eli tää oli se. Tää oli JJ, toinen JJ. Tää oli Jarmo, joo, sen paikalla. Mitä sanoo tähän? Kuka sieltä onkaan sitten? Niin, Mika, anteeksi, unohdin nimen, kun se on niin harvinainen nimi. Niin. Semmoista hyvää yhteistyökykyä. Yhteistyökykyä? Käänny. Monessakin mielessä. Joo. Mika, Juha ja Jarmo. Aika mielenkiintoisia, kuulitko? Joo. Se on, siis anteeksi, mä luiskahin tähän viereen, mutta kun valo tuli ihan oikeaan kohtaan, niin ihan very nice tatska.
Huomasin kivan tatskan. Milloin sä oot tuon laittanut tohon? No tässä on 10 vuotta. Kiva mennä eteenpäin. Joo. Eli mitä naiset arvostavat sinussa? Jarmo on Siis näissä herroissa, niinkö? Aivan. Onpa kysymys, kuule nyt. All right. Mitä sanoo sitten Jarmo. Jarmo. Varmaan sitä arvosta, että jaksaa kantaa kynnyksen yli. Kuulitko? Onko mitään muuta? No en tiedä. Siis toi on aika kova juttu. Siis sä panet kaikki peliin. Naiset Kyllä. arvostaa sitä, että se päivä kun tulee, niin sä jaksat nostaa kynnyksen yli. Ei kylläkään se varmaan tuo rehellisyys on semmoinen, että mä oon aika huono valehtelija. Aika huono. Paitsi nyt äsken. No mutta kuulitko, se oli se. Joo. Se on kova paikka kuule poika, kun viedään kynnyksen yli, niin tulee luvattua kaiken näköistä. Mitäs A? No jos naiset pitää semmoisesta, niin semmoista rauhallisesta huomaavaisuudesta. Kyllä, naiset Kyllä ne pitää pitää. suunnattomasti juuri semmosesta. Eihän meillä kulta ole kiire mihinkään. Eihän. Sitten vielä on Juha. Joo, voisi olla rehellisyydestä, uskollisuudesta ja toisen huomioon ottamisesta. Kuulitko? Kyllä. Se oli B. Hieno. Joo. Sinne J. Karjalainen kertoi juuri tämmöisiä. Sitten. No mikäli nyt sattuisi, että mun syntymäpäiväni olisivat sitten tämän matkan aikana, niin mitä saisin lahjaksi? Kunnit, hei, samalla keikalla kun te olette matkalla, tytöllä on syntymäpäivät. Mitä te keksisitte jotakin omaperäistä, eikä pelkkää sitä ostaisin kukan ja veisin syömään. Se ei enää käy. Pankaa paremmaksi. Se on käytetty. Jarmo. Jarmo. Kyllä mä varmaan semmosen private striptease shown pitäisin sulle. Joo, jos nimenomaan. Voiko se ole synttärit joka toinen päivä? Mitä Mika? Toi oli aika kova. Ehkä sinne hotellihuoneeseen ilmestyisi semmoinen iso kakku sitten johonkin kellonaikaan. Mitä se sanoo? Siellä voisi olla täytteenä monen muista. Kuulitko? Täytökakylmä täytteenä olisi Pamela Anderson. Mitä sanoo tähän J. Karjalainen? Jos sinä vaikka aluksi antaisi kukkia ja sitten Ne ei käy, kun mä oman sanon sydämensä. Mitä sen jälkeen kukkia näiden jälkeen? Nyt pitää keksiä jotakin ihan muuta. Oma sydän. Cool. Koko sydän. Se onkin tiukka juttu. You want my heart. Okei. Tää on mielenkiintoista. Jätkät, tää on edelleen tasossa tää homma. Täällä on Jeeskohassa kaikkien nimet vielä. Sitten. No miksi valitsisin juuri sinut? Et ole ikinä keksinyt omasta päästä tätä kysymystä. En ikinä. Joo. Tää on tullut monta kertaa, mutta näin pitääkin. Napakympissä on, ei se ole tärkeää. Tärkeää, että sä pääset hyvälle matkalle ja löydät sen kaverin, mitä haluat. Aivan. Mitä sanoo tähän nyt sitten vaikka Mika? B. Pannaan Mika nyt liikkeelle, kun meillä on vissi. Joo. Mitä sanoo Mika? Niin, miksi Miksi sä oot Miksi just juuri semmonen sinä? Niin. No miksei vaikka minä? Huomatko, Mika veki tämmöisen vaatimattomuus kaunistaa jutun. Musta kahvi ja niin poispäin. Mitä sanoo Juha? Varmaan on uskollinen ja luotettava. Huomatko, Juha painottaa tätä koko ajan. Nyt me puhutaan miehistä eikä koirista. Mitä Jarmo? No siihen varmaan riittää yksi lause, että koska mä oon napakymppi. Tiedätkö mitä? Nyt sä oot periaatteessa käynyt sun kysymykset läpi, mutta tunnelma on niin tärkeä, että kun sä et ole vieläkään selvittänyt tilannetta, niin hei, Kimman kaveri, tulkaa säkkiä tänne. Nopeasti, tulkaa tänne nyt, nopeasti tänne näin. Juoskaa tänne äkkiä nyt, kaverit tänne. Mä otan tämän mun mikrofonin täältä irti. Hei, teillä on minuutti aikaa keksiä äkkiä kysymys. Mitä te haluatte kysyä, että saadaan Marikalle kunnon matka? Tulkaa tänne. Mitä me tehdään nyt? Mitä sen pitäisi kysyä vielä? Pojilta.
Tytöt meni ihan lukkoon. Leikataan tää löysä tästä pois. Kun se tulee se kysymys sieltä, niin... No sanokaa nyt äkkiä. Tulkaa tänne päin, hei kaverit nyt. No niin, mitä kysytään vielä? No niin. No mä voisin sanoa Marikan puolesta, että keksi minulle harrastus tai meille yhdessä. Teille yhteisharrastus, tälle koko porukalla. Hän ja teille yhteinen harrastus. Selvä. Ja Marika. All right. Jääkää siihen. Okei, minkä pois. Nyt saatiin kaveritkin tänne, jotka sua kannustaa täällä. Niin... Hei kunnit, kuulitte kysymyksen. Mitä tehdään? Mika vastaa, ole hyvä. Heille. Yhteinen harrastus. Ai meille. Jaha. No mua käy vähän itsekin tuo kuntonyrkkeilemässä, niin vähän se naisillekin sopii. Missä oot käynyt? Vallan mainiosti nyrkkeilemässä, vähän kuntomielessä vaan. Niin Ja te keskenään sitten nyrkkeilette. Niin. Ja olla te hanskat kädessä. Joo. Hei, mennään äkkiä läpi. Sano, mitä on kuntonyrkkeily? Millä se ero on niin muusta hommasta? Onko tämmönen niin kuin, mitä se on? No sanotaan, että siellä pyöreä vaan varjoja. Ai joo. Hyvin vähän toista. Joo, tosiaan. Turvallista. Venin varjoni turpiin. Mitä Juha? Seinäkiipeily. Seinäkiipeily. Täällä. Aika hyvä. Täällä porukalla roikutaan seinissä ja pidetään hauskaa. Ja Jarmo? Niin jos me porukalla lähdetään, niin olisi nyt tämmöiset yhteiset saunaillat kivoja. En tiedä, onko ne teidän mielestä mitään. Kyllä ne varmaan on. Hups. No niin. Kaverit oli täällä jeesaamassa ja niin poispäin. Tässä ollaan menossa. Nyt pitäisi valita. Kaverit, vaatikaa paikkaa siellä. Mitä tehdään? No, herra C. Kun mä katson tätä sun paperia, niin täällä on tuohon strategiset mitat tuli C. Siinäkö se on kaiken kiinni? Muut on 170, mulla on vaan 120. Täällä on valmista, Kari. No me tullaan joka tapauksessa nyt, ihan sama me tullaan joka tapauksessa nyt jo. Wow. Heippas Marika, kuulepas. No? Missä on 120? Ihana käheä soundi, niin kuin Paula Koivuniemellä. Kauhean vaikea. Ei kovin vaikeeta, joo. Kuka näistä muistuttaa J. Karjalaista? Onko tässä? Hän on siinä jo. Mä nyt kysyn sulta, onko kuka aikaisemmin kysynyt, että sä oot ihan Karjalaisen Jussin näköinen? Joo, on kuullut. Varmaan on kuullut, joo. Tervetuloa tänne. Avaa sulta, meni tää matka, mutta niin kuin tiedät, niitä matkoja riittää elämässä. Nuori joka viikko. Siellä meni Helsinki! No, muusikko näkee maailmaa muutenkin. Mitä sanoo hän? Sulta meni tämä sitten sieltä, mutta avaa se siitä. Hän olisi melkein ollut menossa Calador, Espanja. Kääntykää nyt yhdessä, kun teidän kaverit venttaa tuolla. He lähtevät yhdessä nyt maailmalle. Avaappa, tämä on nyt meidän perheen ensimmäinen yritys yhdessä. Milano, Italia! Wow, Milano, Italia. Onko harmaata aavistusta, minkälainen paikka voi olla Milano Pohjois-Italiassa? Ei ole. Mitään tietoa. Se on tämmöinen muodin mekka, hienoja katedraaleja, kevät kauneimmillaan, talvi, milloin haluatkin mennä sinne. Hieno paikka. Hyvää matkaa teille molemmille. Ja Paljon onnea. me näemme sitten jälleen viikon kuluttua. Kiitoksia. Napakymppi oli tänään tämmöinen.